110, oikein helppo 5. Pikkuryppy 2, oikein eri pyöree, pidä 3, pirupittava sen loiva pyöree. 4. Lyhyt oikein ja nyppy 3. Sen loiva kirraa eri 4. Pikku nyppy heti oikein tiukka aukee. 130. Vasen loiva. 8. Lyhyt oikein jatkaa nyppy keskeltä 100. Hyppää, 170, lyhyt oikee täys 200, pikkunyppy 130, pitkä vasen loiva yli, hämää, kirraa eri, eli kirraa eri, sinne vaan, 7, lyhyt vasen 2, oikee nopee, 7, lyhyt oikee täys 131. Vasen helppo. Vasen helppo. Joo, helppo. 4, lyhyt oikee täys 5. Nyppy 3, oikee täys 300. Oikee, joo, täältä 300. Nyt kuppelää. Oikee K ja vasen loiva. Jatkaa 3, vasen helppo yli. Neljä vasen eri pidä tuppu. Ja oikee helppo 3. Lyhyt vasen täys 5, oikee täys. Jatkaa lyhyt oikee täys yli. Jarru 4 vasen nopee pyöree. Eli jarru 4 vasen nopee pyöree. Viis. Pitkä oikee loiva 2. Vasen loiva 200. Se helppo pidä ja oikein helppo 200. Vasen helppo ja lyhyt oikein täys 110. Sitten vaan. Lyhyt oikein täys 3, vasen loiva 3, lyhyt oikein jatkaa 5. Pikkunyppy vasen täys, 140. Vasen täys. 4, pikkunyppy 220. Nyppy 7, vasen loiva. 100, lyhyt vasen eri aukee. 171. Oikee K. Vasen helppo, 130. Vasen täys, ei enää pitkä maali. 120. Vasen täys yli 370. Pitkä oikee loiva yli. Tuluppa pimiänä. Eli pitkä oikee loiva yli. 200 oikee täys ja vasen täys 251. Oikee loiva. 130. Vasen täys jatkaa 6, vasen täys. 230. Pitkä oikee eri. Eli tuolta pitkä oikee eri. Lyhyt oikee 5, pitkä vasen K, loiva alku. Ja lyhyt oikee nopee. Ja vasen helppo ja oikee helppo 100.
sitten loiva, 7, lyhyt vasen täys, 100, oikein helppo pidä, 3, vasen K. Lyhyt oikee 100, lyhyt oikee nopee pienelle. Viis pitkurppi vasen täys 4, lyhyt oikee täys suppu 6, lyhyt vasen täys 180. Oikee loiva 300. Pitkä vasen helppo kirraa maali.